Janne Vuorinen, minkälaista muutosta pesäpallossa on ollut havaittavissa nyt 2000-luvulla verrattuna 90-lukuun, kun olit oman pelaajaurasi huipulla? No kyllähän varsinkin noissa aikuisiässä ja edustusjoukkuessa niin tekemisen taso on ammattimaisistunut paljon, että kyllä entistä niin kuin silleen totaalisempaa urheilun suuntaan on menty. Ja tietysti onko se koko valtakunnallisesti mennyt, niin siitä voi tietysti keskustella, mutta ainakin täällä niin kuin Sotkamon systeemissä on paljon menty eteenpäin. Sotkamo on juurikin ollut 20 vuotta dynastia suomalaisessa miespesäpalloilussa. Mitä muilla pesispaikkakunnilla pitäisi tehdä, jotta tämä ero saataisiin kiinni? No joo, kyllä kysymys on iso ja sitä pitäisi miettiä, että ei varmaan Sotkamonkaan etu ole sitä, että on epätasainen sarja ja sitä kautta. Minusta se oleellinen kysymys on siitä, että saadaan riittävästi huippupesäpalloilijoita. Se koskee niin naisia kuin miehiä, että riittävästi huippu-urheilukriteeri omaavia pelaajia, mitä kautta niin tulee tasokkaita joukkueita ja sitä kautta parempaa juttua. Mitä ne käytänteet on sitten, niin ne minusta on käytännössä sitten pitää ruveta katsoa tässä huippu-urheilun muutoksessa, mitä Suomessa on. Seuroilla on varmasti kova taakka siinä arkisessa painissaan ja taloudessa ja kaikessa, niin löytyykö koulumaailmasta apuja ja kaikkea näin, miten liiton kohdalta koulutukset järjestetään, kaikki isoja kysymyksiä, mutta ilman muuta niihin pitää tarttua, että se ylin kysymys, että niistä isoista leirimassoista, mitä hienoja leiritapahtumia, siellä on paljon nuoria lahjakkaita pelaajia, lahjakkaita urheilijoita, kuinka niistä jalostetaan huippupesäpalloilijoita, se on se avainkysymys ja siihen pitää ruveta porukassa ratkomaan vastausta. Mitä odotat tämän vuoden itäläisestä tapahtumalta ja etenkin sen huipentumalta miesten itäläisottelulta sunnuntaina kello 15? No mitä täällä nyt on paikkakunnalla, kun on ollut koko ajan, niin on nähnyt, että Superimy ja sitten liiton kauttakin on panostettu todella paljon tähän näin. Ja usko, että tapahtuma itsessään on hieno. Ja mitä on oma valitsettu joukkue, idän pelaajien kanssa jutellut ja pelijohon kanssa, kaikki on erittäin motivoituneita sunnuntain peliin, niin uskon, että tulee hyvä tapahtuma ja ennen kaikkea peli, missä ihmiset viihtyy. Kiitos. Kiitos.